Vielä tänään kuulumme korkeapaineen alueeseen ja pakkanen oli kireä, mutta lännestä lähestyy jo matalapaine lumisateineen ja tämän myötä tuuli voimistuu ja sää meille merkittävästi lauhtuu. Keski-Euroopan suunnalla oli tänään useita asteita pakkasta ja monin paikoin sateli lunta jopa niinkin etelässä kuin Mustanmeren rannalla. Huomenna iltapäivällä sataa jo lunta aika yleisesti maan pohjois- ja länsiosassa. Lounastuuli on melko lailla voimakasta ja tämän myötä oikein kunnon lumipyrystä voidaan jo puhua. Idässä on vielä iltapäivälläkin pakkasta jopa parisinkymmentä astetta, mutta lännessä on jo laahtunut lähelle miinus viittä astetta. Ja sunnuntaiksi lumisateet liikkuvat ripeästi maamme ylitse itään ja itse päivä on poutainen meillä ja lämpö tulee jälleen laskemaan päin. Etelässä päädytään noin miinus 10 asteeseen illalla, pohjoisessa jopa 25 pakkasasteeseen. Mutta maanantaiksi saapuu jo lännestä uusia lumisateita ja tälläkin kertaa melko voimakkaita. Erityisesti maan etelä- ja keskiosassa lumipyry on sakea. Pohjoisessa jatkuu kirpeä pakkassa ja etelässä lämpötila jälleen kohoaa jopa lähelle nollaa. Ajokeli muuttuu tämän myötä huomenna jopa erittäin huonoksi maan länsiosassa ja kaikilla merialueilla on kovan tuulen varoituksia.